Morjens ja hyvää tiistai-iltapäivää. Just lähdin töistä ajelemaan kotiin. Täällä mennään liikenteen seassa. Määräsin tähän videolle vähän katsoa kotimatkan teitten kuntoa, miten se näyttää. Ei ihan kaikki tiet ei ole hyvässä kunnossa täälläkään Pohjois-Savossa tosiaan. Mulla on vaan nyt pari tienpätkiä tässä nyt, mitä otan tähän videolle. Varmaan on huonompiakin teitä monessa, mutta on kyllä tässäkin nyt semmoista monttua ja röykkelikköä, että olisi tien parannusta olisi tarjolla, kun olisi vaan valtiolla rahaa. Taittaa mennä muualle nuo tierahat. Että ainakin näitä autoilua verottaa sen verran, että luulisi jäävän jotain tästäkin, mutta en osso sanoa. Mutta joo, katsotaanhan tuossa kohta minä ajelen, niin katsotaanhan noita teitten kuntoa vähän. Minä otan pätkiä tähän nyt. Joo, tuttu merkki. Päällysten vaarioita ja montun merkki ja 10 kilometrin matka. Lähden tähän kahtomaan nyt, että minkälaisia monttuja tälläkin tiellä on. Kato, tai tiedän jo, että on. Tällä Marjomäen tiellä nyt. Mutta katastellaanhan tuossa. Minä yritän kahtoa, niin jätte työkkiä. Ja monella muullakin tie osuu vielä näitä monttuja piissä. Niin kuin olette huomannut, jotka autoilee tai polkupyöräilee tai tekee ihan mitä vaan. Paikkoja paikan perään. Joo, siinäkin on asfalttitie syöpynää soraan. Näitähän on lukuisia. Paikkaa paikan perään. Suomalainen tieverkoston korjausvelka varmaan kasvaa. En edes tiedä lukuja, mutta aika paljon. Joku voi kommenttikenttään laittaa, jos tietää lukuja. On tämä nyt ihan järkyttävissä kunnossa. Vaikka tämä nyt onkin pienempi tie. Esimerkiksi tämäkin, mitä nyt ajaa, mutta esimerkiksi niin kuin Pielaveläkin, niin se valtatie 77, niin aika surkeassa kunnossa. Isoja reikiä ja näkyyhän tuo vitostiellä kanssa. Niin nuo. Isot valtatietti huonossa kunnossa. Kyllä tuommoisenkin, kun moottoripyörä nyt tullaan vastaan, niin niiden kanssa kahtoin se olisi ollut. Tässäkin mitä monttuja on. Varmaan pitäisi junalla kulkea, mutta kun ei määrä tuo junaa meille Varpasjärvelle. Onhan ne näitä paikannut joitakin ja jonkun tiepätkän korjannut kokonaan, niin, mutta kyllähän se aina pitkässä juoksussa näkyy olevan noita korjaukset. Se on muuten torstai-iltapäivä. Se on huomenna taas perjantai. Voihan Vehnänen sen. Viikko on mennyt nopeasti. Taas yhden kerran. Hoi. Kai siinä, eipä nähdä nyt mahaan mitään tämmönen yksi immeinen, että jospa se näitä joskus korjailisi näitä teitä ja ei syytäisi tuota rahaa nyt ihan mihin sattuu tuo valtiokka. Mutta tiiäpä sitä nyt. Mutta ei kai siinä, palaattaa uusilla videoilla ja minun puolesta morjens.